Joo, tervetuloa. Ja yhteiskuntateema on meillä tänä aiheena ja katsotaas, puhutaan kaupungeista, eri kaupungeista. Ja mä olen tässä nyt Turku-nimisessä kaupungissa. Turku on minun kaupunki, mutta mä olen syntynyt Tampereella, Suomessa. Missä sä olet syntynyt, Dam? Missä sä olet syntynyt? Olen Nha Trangsta, Vietnamista. Okei, joo. Onko se, oletko asunut koko elämän siellä? Ei. Joo. Minä syntyin Viennissä. Kaupunkissa, Vietnamissa. Sen nimi on Phu Yen Sta. Sitten kun oli 17 vanha, tulin yliopiston ja muutin Nha Trangiin. Joo. Ja opiskelin Nha Trang. Ja toihin Nha Trangissa voi 8 vuotta. Sitten tulen Suomessa. Nyt ehkä asunut Suomessa 2,5 vuotta. 2,5 vuotta. Joo. Nyt mulla on aina vaikea kirjoittaa kaupunkeja, jos mä en tiedä sitä. Eli sä synnyit pienessä kaupungissa. Auta mua, miten mä kirjoitan. B. P. P. Joo. Joo. P. H. Aha. U. Joo. Ja Y. Y. Mitä Y liu? Y. Yeah, Y. E. Joo. N. Joo. Joo. Hyönissä, Vietnamissa sä synnyit. Okei. Eli silloin, ja tämä voi olla, meni varmasti väärin. Nha Trang. Onko? Ei, se on Nha Trang, sen N, H, N, Y, N, ei ole A. N, H. Joo, sitten A. Joo. T. Joo. T, ei E. T. P. T. Joo. Okei, hat T. Joo. Joo. Adre. A. Joo. N. Go. G. Joo. G. Joo. Joo. Ja tämä on kaupungin nimi. Eli muutin Nha Trangiin. Joo. Joo, tosi hyvä ääntämisharjoitus samalla myös. Hyvä, kiitos. Kiitos paljon. No, Helbert, mistä sä olet kotoisin? Mä olen kotoisin Tandagista Filipiniellä. Si on pieni paikka. Si on mukava paikka. Paljon rantoja ja matila. Joo. Paljon rantoja ja maatiloja. Maatiloja. Okei, joo, eli maataloutta on paljon. Joo, onko eläimiä myös?
Mä olen asunut täällä mun syntymästä asti. Me kaupungissamme asuu vain vähän ihmisiä. Okei, se on pieni kaupunki. Joo, asuu ope. Vain vähän ihmisiä. Joo, okei. Joo. Eli se oli, kirjoitanko mä, Helbert, oikein Tandakista? Onko oikein? Tandakista ope a t e n a d e g. Joo. A t e te ope te ti a te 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 Tandakista a te e n a d e g ista. Oh, oli vaikea. Joo, ja joku sanoi, että suomeksi on vaikea kirjoittaa, mutta minä ajattelen, että tagalogiksi on kyllä vaikea sanoa. Okei. Okay, Mutta okei. Joo, hyvä. Kiitos paljon, Helbert. Entäs Deanna, tervetuloa mukaan. Haluatko puhua? Deanna. Moi, Ope. Moi. Mistä? Mä en ole esittäytynyt, minä olen Marja. Hauska tavata sinut. Mistä, Deanna, olet kotoisin? Mä olen kotoisin Cagayanista, Filipineilta, Ope. Joo, eli se sama. Sama. Nyt en ole varma, osaanko mä kirjoittaa taas, vai kirjoitanko vain Filipineiltä, joo. Kyllä, se on hyvä. Joo. Ja oletko syntynyt samassa kaupungissa? Oletko syntynyt Tendekissä? Mä olen syntynyt Cagayanista, Filipineillä. Joo, okei. Okay. Joo. Mä olen syntynyt, ja tämä sama, Deketendekissä. Oliko oikein? Ei sama. Auta minua. Okei, okay. Se tarkoittaa se. Joo. Se ope se. Se a. Se a. Te a. Se ope se. Vai d. Vai c. Onko tää hyvä? Joo, ope, joo, joo. C, okei, C. C, A. Okei. A, D, A, U, A, N. Aha, Stadajanissa. Joo, B. Oh, okay. Joo, anteeksi, minä puhun huonosti. Ymmärrän huonosti. Se on sanottu, B. Joo. Okei, sinä olet syntynyt Stadajanissa ja Filippiineillä. Joo. Kyllä, okei. Hienoa, kiitos paljon. Bernadine, Mari, Anino, moi, tervetuloa. Hauska tavata. Minä olen Marja. Mikä moi, sinun okay. etunimi on? Moi. Onko etunimi Bernadine? Etunimi on Bernadine. Okei, okay. Okay, joo. Bernadine, mistä sinä olet kotoisin? Mä olen Katarin sanot ope.
Katarista. Ei vaan. Ei. Joo, opi. Okei, joo. Sä olet Katarista kotoisin. Oletko syntynyt? Joo, oletko syntynyt Katarissa? Ei, opi. Missä sä olet syntynyt? Syntynyt Taklobanissa, Filippiineillä. Ahaa. Nyt mä kirjoitan helpon ensin. Filippiineillä. Ja sitten auta minua, Bernadine, miten minä kirjoitan. Kaupunki. Auta minua. Please help me how to write. Taklobanissa, ope. Onko T? T, A, C, L, O, joo. B, A, N, I, S, S. Taklobanissanissa. Onko? C-A-C-L-O-B-A-N. T-A-C-L-O-B-A-N. Okei. Tämä on vaikeaa. Onko väärin? Taklobanissa. Onko väärin vai oikein? Sinä voit kirjoittaa chattiin, jos minä en osannut, mutta olet syntynyt Filippiineillä. Tosi hyvä. Kiitos. No sitten me puhutaan tänään vähän kaupungeista. Tässä on pieni lista Suomen kaupunkeja. Mitä Suomen kaupunkeja sinä tiedät? Voit vain sanoa kaikki, mitä sinä tiedät. Mitä Suomen kaupunkeja tiedät? Sä voit Dam aloittaa, sä tiedät varmaan monta. Joo, melkein kaikki. En tiedä, Mikkeli. Ensimmäinen. Joo. Melkein kaikki tästä listasta tiedät, mutta tiedät varmaan lisää vielä. Mitä vielä tiedät? Loppi. Joo. Loppi, se on pieni kaupunki. Joo, se on pieni ja Kaunisjärves. Ahaa. Loppi. Joo, ehkä Loppi. En muista eri. Joo. No niin. Okei. Okay. No, Helbert, sä et asu vielä Suomessa. Tiedätkö sinä Suomen kaupunkeja? Tiedätkö Helsinki? Helsinki on tuttu, ope, mutta en tiedä. Mitan olen vain tuttu. Joo, sinä kuulet. Joo, Helsinki. Joo. No, isoja kaupunkeja on Helsinki ja Espoo ja Tampere ja Turku ainakin. Tästä ehkä yksi iso kaupunki puuttuu. Alkaa V-kirjaimella. Se on Vanta. Vantaa, kyllä. Se on, kun tulet lentokoneella Suomeen, niin aika usein on Vantaan lentoasema. Se on iso kaupunki, Vantaa, Helsingin vieressä. Joo. Kyllä. Onko, Dam, sinulla joku kaupunki,
missä haluaisit käydä, mutta et vielä käy? Mikkeli. Mikkeli voisi olla, se on kiva kaupunki. Ja ehkä siellä Mikkelin lähellä on sellainen kuin Kuopio. Onko tuttu? Ah, Kuopio. Tuttu YouTubeissa. Kyllä, joo. Supi-Suomea. Supi-Suomea on siellä, joo, ihan totta. Kyllä, Kuopio. Se on mukava kaupunki ja Savonlinna. Helbert, kun sinä tulet Suomeen, tiedätkö mikä kaupunki? Mihin kaupunkiin tulet? Onko sinulla kaupunki? Onko Helsinki? Mihin kaupunkiin tulet Suomessa? Nyt Helbertillä ei ole mikrofoni siellä auki. Minä vein teda Helsinki Ope. Aha, joo. Helsinki, siellä on aika paljon eri alueita, mutta joo. Helsinki on tosi iso. Joo. Helsinki on tuttu. Kyllä, Helsinki on tuttu sitten. Sinä tulet Helsinkiin. Joo. Oletko Helbert käynyt Suomessa joskus? Oletko aikaisemmin käynyt Suomessa? Have you visited Finland before? Oletko käynyt Suomessa? Ope, mä en mastanut Suomen. Okei, okay, joo. Hyvä. En ole. No, Dam, sä voit kertoa vähän, missä kaupungeissa sä olet käynyt ja vähän millaisia nämä kaupungit ovat sinun mielestä? Olen käynyt Helsingissä, Espoossa tietysti, Tampereella, Lappeenrannassa, Turussa, joo, vai. Joo. Helsingissä mielestäni se on iso kaupunki, paljon ihmisiä, maailmaa, eri muuta maailmaa. Joo, eli se on ehkä monikulttuurinen kaupunki. Joo. Multicultural. Joo, iso ja monikulttuurinen kaupunki. Joo, ja ehkä Helsingissä on vähän kiire. Auto ja bussi ja on aina ajaa. Joo. Voi sanoa ehkä koko ajan. Ne ajavat koko Joo. ajan. Joo, kyllä. Espoossa on melkein sama Helsingissä, mutta Espoossa on mielestäni se on lunto kaupunki. Se melkein 100 metriä menee mesään. Joo. On paljon luontoa ja metsää. Se on vihreä kaupunki. Joo. Ja kyllä. Tampereella. Ei vielä muistan ideaa, mutta se on myös iso kaupungissa. Ja mikä se on, kun paljon ihmisiä. Joo. Siellä on paljon ihmisiä, paljon asukkaita, paljon ihmisiä. Ja historiaa kaupunkia. Joo. Sitten Lappeenrannassa on
yliopiston, eikä yliopiston kaupunki. Ennen menin ja tavata paljon mahtavaa opiston opiskelija. Joo. Ja he ovat ystävillinen. Joo. Siellä on, se on ihan iso yliopisto, tai no ei iso yliopisto, mutta se on, siellä on paljon ulkomaalaisia opiskelijoita. Joo. Kyllä. Ja Turussa menin ehkä ulin 2 kertaa ja menin kirjastoon. Se on kaunis kirjastoon. Ja Turkussa on kaunis river. Mikä se river? Joki. Joki. Ja kun oli Turussa kesällä on tosi paljon ihmisiä ovat pikniksa riverside jokilla. Joo, voi sanoa, että joen rannalla tai joen varrella he ovat siellä piknikillä. Joo, kyllä. Monet ihmiset Turussa tykkäävät olla siellä, koska on meri ja joki. Niin se on, se on kiva kesällä. Olitko ravintola laivassa Turussa? Ei vielä. Joo. Talvella ei ole hyvä, mutta kesällä voi mennä ravintola laivaan sinne laivaan sisälle ja se laiva on veden päällä. Kuulostaa hyvältä. Joo, minä olen Turussa nyt tällä hetkellä ja mä luulen, en ole ihan varma, mutta olisiko tämä, onkohan tämä Turusta tämä? Vai niin. Joo, en ole ihan varma. Toi on sellainen kuvakulma, että en ole ihan varma tuosta kuvasta. Sama kuin ennen minä olin ja otin kuvaa. Samanlaisen. Joo. Joo, se on kirkko. No, katsotaan sitten. Mennään seuraavaan suuntaan. No nyt ei tarvitse olla tuttu paikka. Onkohan tämä Aurajoki? Tämä, ei kun tämä on ehkä, onko tämä Tampereelta, koska täällä on tehdas. Nyt taas on sellainen perspektiivi, että en ole ihan varma. Mutta voisi olla Tampere, koska tuolla on tehdas, taikka sitten Turku. No joo, en tunnista ihan varmasti. Mihin haluat mennä? Nyt mä kokeilen, Helbert. Minä haluan Helsinki. Helsingissä, koska minulla on siellä asuva ystävä. He kertovat minulle, että se on hieno kaupunki, paljon kaunis paikka, se on asuttu ja paljon komea miestä. Ai jaa, täytyy mennä heti katsomaan. Okay. Paikkoja ja paljon komeita miehiä. Nyt täytyy kysyä, Dam, sinulta, onko totta? Oletko nähnyt Helsingissä paljon komeita miehiä? En ole varmasti. Joo, se varmasti voi olla. Voi olla. Niin. Hyvä. Entä Dam, mihin sinä haluaisit mennä? Ehkä ensimmäinen
nyt että Rovaniemelle. Miksi? Koska haluan näkeä aurinkoa, Northern Revontulet. Pohjoinen aurinkoista. Joo. Revontulet. Joo. Aurorassa. Revontulet. Minä näen siitä kertoa Espoossa. Okei. Tänä vuonna. Viime vuonna. Joo, nyt on ollut tosi paljon. Minä katsoin, että eilen joku laittoi kuvan, että on, täytyy vaan olla sopiva paikka ja ulkona, että voi katsoa Revontulia. Ei tarvi mennä Rovaniemelle ehkä. Ehkä Rovaniemellä voi joulukuussa. Ehkä kun joulujuhalla tulee paljon joulupukki ja voi saada joulupukki lahja. Ehkä, se on hyvä idea. Joo. Joulupukki voi antaa lahjan. Joo. Voi silloin ehkä antaa lahjan. Joo. Uskotko sinä joulupukkiin? Se ei ole totta, mutta joku laittaa. Siksi tulee ihminen tekee ja se on, voi tulla totta, jos joku tehdä. Mutta niin. Ei ole totta. Vai vanha tarina. Se on vanha tarina, kyllä, mutta se on hauska leikki. Myös aikuiset voivat leikkiä. Joo, se on hyvin sanottu, se on vanha tarina. Old story, vanha tarina, kyllä. Tässä on Suomen kaupunkeja, mutta katsotaan, onko täällä muiden maiden kaupunkeja. Joo, se tulee tuolla viimeisenä. Kysytään ensin. No nyt voi olla Helbertille vaikea kysymys, koska sä et vielä tunne Suomea, mutta me voidaan ehkä suositella Helbertille jotakin kaupunkeja. Eli nyt on jo Helsinki, on hyvä. Minä suosittelen Helbert, että tulet käymään Turussa. Minä asun Turussa. Voi tulla katsomaan tätä kaupunkia. Se on kiva kaupunki, kaunis kaupunki. Ja mitäs muita kaupunkia me voisimme suositella? Se oli se Rovaniemi vielä. Olisiko vielä joku sellainen, mitä kaupunkia voisimme suositella? Ehkä kaupunki. Ei ole paljon ihmisiä. Koska pikkukaupunkisalla on paljon messa, lintuja, järvessä, ja se on todella rentoa ja rauhallisia. Mitä sanot, Helbert? Haluatko? Haluatko mennä joku pieni kaupunki, jossa on metsää, lintuja, järviä? Si on. Si on. Helsingissä si on onnellisin kaupunki. Ahaa. Se on mikä kaupunki? Heinola. Sano uudestaan vielä, mikä kaupunki?
Si on onilisen kaupunki. Yusa on paljon supila. Aha, on paljon. Mitä ne supilat on? Se on onnellinen kaupunki, jossa on paljon. Sanoitko vielä uudestaan? Mä yritän kuulla tarkasti. Supila. Supila tai kauppoja. Kauppoja, ahaa, joo. Jossa on paljon. Mä sanoisin ehkä, okei, kauppoja voi olla, joo. Ja voisiko olla palveluja tai pieni kauppa, palveluja. Se on onnellinen kaupunki. Mä en ehkä ymmärtänyt ihan tarkasti sitä yhtä sanaa, mutta kauppa on selvä. Ja luonnon puistoa, Ope. Mm-hmm. Luonnon puistoja, kyllä. Kyllä. Tykkäätkö, Helbert, luonnosta? Luonno. Joo, tykkäätkö kävellä metsässä luonnossa? Joo, Ope. Okei, joo. No sitten tämä on hyvä. Ehkä joku pieni kaupunki, jossa on metsää, lintuja, luonnonpuistoja. Joo. Hyvä. Okei. No entäs maailmassa? Tämä ei ole Suomessa, vaan tämä on maailmassa. Mikä on sinun mielestä numero yksi kaupunki koko maailmassa? New York. New York. Okei, miksi? Koska siellä on tosi korkea talo. Mm-hmm. Ja tämä on, ja kuvassa on valoissa illalla. Mm. Siksi minä miestelin, New Yorkissa on yöllä koko päivä. Koko päivä awake. Ahaa, on, voi olla koko, voi sanoa, koko vuorokauden hereillä. New Yorkissa. Joo, voi olla koko vuorokauden 24/7 hereillä. Hereillä, yveik, hereillä. Ahaa. Joo, New York, se oli yllättävä yllätys. Entäs Helbert, mitä ajattelet? Mikä kaupunki on numero yksi? Ope, onko Lapi kaupunki? Ei ole, se on maakunta, mutta Lapissa esimerkiksi Rovaniemi on kaupunki. Joo. Koska kuulin istasion paika, jossa Yolopuki asuu ja haluan nähdä hänet. Okei. Minä haluan mennä sinne, missä... Tykkäätkö joulupukista? Rakastatko joulupukkia? Minä haluan mennä sinne, missä joulupukki asuu. Ja joulupukki asuu Rovaniemellä. Minä sanon, että joulupukki asuu Rovaniemellä. Joo. Joo. Ehkä ensi talvena sinä menet. Joulupukki asuu Rovaniemellä. Tämä on vaikea kysymys. Mikä on paras kaupunki maailmassa? Koska on monta hyvää kaupunkia, monta kaunista
kaupunkia. Mä olen ehkä samaa mieltä Dam, sinun kanssa, että joku pikkukaupunki on kiva. Joo, koska normaali minä asun iso kaupungissa ja aina te olen tehnyt töitä ja paljon stressiä. Sitten jos valistaisin, minä haluan asua pikkukaupunkissa. Se voi rentoa ja asun luntossa. Joo. Jos saan valita, asun mieluiten kaupungissa. Joo. Joo. Koska ei tarvitse stressata, ei ole niin hektinen elämä, ei tarvitse juosta joka päivä. Joo. Rautatieasemalle tai bussille tai metrolle. Hyvä. Kiitos paljon. Nyt minä puhdistan tämän. Onko teillä joku kysymys vielä? Tässä on vielä ehkä yksi tällainen viimeinen slaidi. Eli kun kysytään, että missä sä asut nyt, niin muistat aina lisätä sinne. Mä asun Turussa ja mikä kaupunki se on, Tampereella, Espoossa, Vantaalla. Ja sitten voit kertoa, millainen kaupunki se on, millainen paikka se on asua. Ehkä Helbert, voisit vielä lopuksi sanoa sun kaupungista vähän jotakin lisää. Onko se hyvä paikka asua? Missä sä nyt asut? Onko hyvä kaupunki? Joo, Ope. Tandagisa on kaupunki. Mun mielestä Tandagisa on pieni kaupunki, jossa on paljon luon poistua. Esimerkiksi krokotelipoisto ja kutkapoisto. Krokotiili, eikö se ole, onko se turvallinen mennä? Joo, Ope. Okei, ei voi mennä ihan lähelle krokotiileja. Joo, Ope. Joo. Ja miellä on myös paljon rantoja. Joo. Onko siellä paljon turisteja? Joo. Se on valkoinen hekkiä. Joo. On pitkä valkoinen hiekkaranta. Joo. Minä en ole koskaan käynyt Filippiineillä, mutta haluaisin mennä. Suositteletko, että voisin mennä Tandagiin? Olisiko hyvä paikka, että menen? Do you recommend? Julisin on Boracay ja Palawan. Boracay ja Palawan. Boracay ja Palawan. Most common tourist spot. Kaikista suosituin turistipaikka. Mutta jos minä en halua mennä turistipaikkaan, minä haluan mennä pieneen kaupunkiin, jossa on kaunis luonto. Onko sinun kaupunki hyvä? Joo, Ope. Hyvä, hyvä. Dam, haluatko sinä mennä käymään Filippiineillä? Joo, todella. Joo, mennään. Joo, hyvä. Mennään Turussa.
Joo. Hei, hyvä. Kiitos paljon juttelusta ja nyt vietetään. Viikonloppua on perjantai-ilta. Toivotan teille oikein hyvää viikonloppua. Kiitos ja sama. Kiitos. Bye bye. Kiitos. Hei hei. Kiitos, Ape. Kiitos paljon. Hei hei. Thank you.